Tämä on varhainen tuki Tredussa podcast osa 2. Tänään 13. toukokuuta olemme jälleen kokoontuneet pyöreän pöydän ääreen keskustelemaan varhaisesta tuesta Tredussa. Minä olen Lilli Tolvila ja hostaan tätä keskustelua ja täällä on muitakin osallistujia ja vastapäätä minua istuu opinto-ohjaaja Minna Arvonen. Joo, pienenä johdantona tähän päivän keskusteluun. Meillähän on Tredussa varhaisen tuen mallissa kuvattu erilaisia keskustelumuotoja, jolla opiskeluun liittyvissä pulmatilanteissa voidaan hakea ratkaisuja. Et ensisijaisiahan on yleensä ne pedagogiset ratkaisut, joita etsitään ja pohditaan erilaisia toimintatapoja HOKSin puitteissa tai sitten ihan HOKSin muutoksilla. Mutta joskus tarvitaan myös tämmöistä laaja-alaisempaa näkökulmaa niiden pulmatilanteiden ratkaisemiseen ja jatketaankin tänään keskustelua siitä, että millaista tukee kuraattorit, kohtaamojen nuoriso-ohjaajat, opot ja koulutuspäälliköt voivat tuoda ohjauskeskusteluissa. Pyöreän pöydän ympärillä keskusteluun osallistuvat myöskin vastaava kuraattori Salla Kananen, kohtaamon nuoriso-ohjaajat Katja Salonen ja Pia Kallonen sekä koulutuspäällikkö Anne Haapalehto. Annetaanpas tästä pallo vastaava kuraattori Salla Kanaselle pöydän toiselle puolelle. Miten otat koppia tästä Minnan ajatuksesta? No sillä tavalla, että kuraattorihan voi todellakin olla tässä varhaisen tuen mallissa niin monessa kohtaa mukana. Ja ainakin itse katson, että se on niin kuin sitä tärkeämpää, mitä varhaisemmassa vaiheessa päästään niihin asioihin puuttumaan. Että jo toi oppilas- ja opiskelijahuoltolakihan niin kuin velvoittaa omaa opettajaa, että jos tuntuu siltä, että opiskelijalla on joku haaste elämässä tai opinnoissa tai muu vastaava, niin voi ottaa kuraattoriin yhteyttä ja sitten siinä kohti voidaan yhdessä opettajan kanssa jo miettiä, että millä tavalla sitä tukea voitaisiin sille nuorelle siinä tilanteessa sitten antaa. Toki niin kuin ohjauskeskusteluihin ja mitä muitakin keskusteluja tässä varhaisessa tuessa sitten tulee, niin kuraattori voi toki olla niissä kaikissa mukana ja antamassa sitten sen niin kuin oman osuutensa. Sitten ja tärkeää on tietenkin, että on siinä opintopolulla sen nuoren mukana, että se opiskelu sujuisi. Ja sitten toki kaikkien toimijoiden, opinto-ohjaajan, erityisopettajan, koulutuspäällikön, nuorisohjaajien kanssa, niin tehdä tiivistä yhteistyötä siellä oppilaitoksessa. Joo, mites nuoriso-ohjaajat kohtaamossa toimivana, niin miten te näette, että miten te voitte jeesata opoa, kuraattoria tai omaa opettajaa tässä yhteistyössä? No mehän voidaan esimerkiksi oma opettajan kutsumana olla näissä oppilashuoltoryhmissä mukana niissä kokouksissa ja sitä kautta pureutua opiskelijoiden vaikeuksiin ja niiden erilaisiin elämäntilanteisiin. Ja sieltä selviä ja katsoa, minkälaista tuen tarvetta siellä opiskelijoilla on. Mitäs Pia? Haluatko lisätä tähän Katjan näkökulmaan jotakin? No juuri sitä, että yrittää niin kuin tukea se opiskelija niin kuin mahdollisimman juuri sitä kannustamista ja ohjausta ja paljon sitä keskusteluapua, mitä ehkä kuraattorit ei sillä tapaa pysty, niin on paljon tullut niin kuin viime syksynä ja tämän keväänkin niin kuin osalta ihan arjen asioissa heräämisestä, syömisestä. Kaikesta mahdollisesta, ei pelkästään kouluun liittyvistä asioista, niin auttaa niissä. Ja sitten tietysti hyvä tai jatkuvaa yhteistyötä tehdään tietysti kolmannen sektorin niin kuin toimijoiden tai ohjaamon ja näiden kanssa, että missä sitten käydään opiskelijoiden kanssa ja että saataisiin kaikki asiat rullaa. Niin Pia, onko teillä mahdollista niin kuin jalkautua sieltä kohtaamolta sitä opiskelijan kanssa jonne? Ymmärsinkö oikein? Kyllä, siis käydään paljon nimenomaan ohjaamossa
Kelassa ollaan käyty, tuo Ymkalla ollaan käyty nuorten kanssa, Turvatalolla ollaan käyty. Eli on paljon, että ja yleensä opiskelijan kanssa tehdäänkin, niin kuin eka toimipisteille tehdään niin kuin treffit ja siitä lähdetään yhdessä bussilla, että opiskelijan ei tarvitse itse osata mennä niin kuin niihin paikkoihin. Mä katsoisinkin, että just tuossa kohti on tärkeää varmaan just kuraattorien ja nuorisohjaajien yhteistyö, että kuraattorin työssä monesti just kokee tätä tarvetta, että täytyy tai niin kuin näitä verkostoja miettiä, että missä voisi käydä nuoren kanssa ja muuta, mutta sitten välttämättä ei aina niin kuin mahdollisuuksia ole lähteä, niin siinä olisi tosi on hienoa, että jos on nuorisohjaajia, jotka voi sitten, joiden kanssa voi tehdä sitä yhteistyötä, että lähtee sitten nuoren kanssa ihan katsomaan konkreettisesti näihin paikkoihin, koska monelle nuorelle on todella kynnyskysymys, että jos sanoo, että sinne pääsee sillä ja sillä bussilla, niin ei välttämättä se nuori lähde eikä mene siihen aikaan, kun sinne on sovittu. Mutta sitten jos on oppilaitoksessa joku henkilö, joka lähtee nuoren kanssa niin, ja niin kuin saattaa vaihtaa, niin se on todella paljon, niin kuin, vie sitä asiaa paljon enemmän eteenpäin. Että siinä kohti justiin on erinomainen mahdollisuus meillä tehdä yhteistyötä. Että mä uskon, että opot on ihan samalla tavalla ajattelee, että ei välttämättä kerkeä täältä ja pysty aina lähtemään niihin tilanteisiin nuoren kanssa, mutta silloin on hyvä, että on joku tämmöinen ohjaaja tai muu, joka sitten pystyy sellaistakin työtä toteuttamaan. Että se on ensiarvoisen tärkeää kyllä. Joo, mä tästä opon näkökulmasta kanssa ajattelen, että monella opiskelijalla on niin kuin silleen semmoista tarvetta ihan säännöllistäkin, vaikka pientäkin yhteydenottoa, niin on kyllä tosi arvokasta, että joku pystyy niin kuin semmoista yhteyttä niin kuin pitämään. Et etenkin tässä etäopiskelun aikana nyt on tullut esille kyllä, että sekin monia opiskelijoita sitten auttaa pysymään mukana, että ihan pienikin päivittäinen kontakti on tosi tärkeä. No miltä tämä näyttäytyy koulutuspäällikön ikkunasta katsoen tämä pedagogisien keinojen rinnalle löydetyt tuki? Tuet. No joo, jos ajatellaan näitä ohjauskeskusteluja, mitä varhaisen tuen mallissa käydään, niin aina silloin tällöin koulutuspäälliköitäkin kutsutaan niihin ohjauskeskusteluihin. Vähän riippuu tietysti siitä aiheesta, että minkälaisia asioita ja minkälaisia haasteita sen opiskelijan kanssa niissä ohjauskeskusteluissa käydään läpi. Koulutuspäälliköllä tietysti on sitten aina siinä seuraavassa vaiheessa, eli jos näistä ohjauskeskusteluista ja pedagogisista keskusteluista ei näytä niin kuin olevan apua opiskelijan osalta ja toisaalta ei löydetä niin kuin verkostotoiminnan kautta sit semmoisia oikeita väyliä, niin voidaan tulla siihen tilanteeseen, että opiskelijaa kutsutaan sitten kuulemiseen, jossa katsotaan sitten opiskelija eronneeksi, että jos ne opiskelut ei kerta kaikkiaan suju, niin silloin voidaan olla semmoisessa tilanteessa ja niissä kuulemisissahan koulutuspäällikkö sitten on niin kuin vahvassa roolissa miettimässä sitä, että loppuuko ne opinnot vai ei. Mutta kyllä niissä ohjauskeskusteluissakin sitten mukana niin kuin koulutuspäällikkö voi olla ja tuoda sitä omaa tavallaan näkemystään siihen, että opintojen ihan oikeasti pitää edetä, jotta voidaan pitää opiskelijana niin. Siinä kohtaa voi hyödyntää kyllä koulutuspäällikköä. Mä tässä itse mietin sekä nuoriso-ohjaajat että vastaava kuraattori toi esille tätä verkosto niin kuin toimintaa ja siitä, että meillä oppilaitoksen ulkopuolella on paljon semmoisia toimijoita, mitä me voidaan niin kuin hyödyntää tuossa ohjauskeskustelussa, niin löytyisikö siitä jotain esimerkkejä. Itse olen ainakin semmoisissa keskusteluissa ollut mukana, että siellä on esimerkiksi etsivästä nuorisotyöstä ollut niin kuin mukana. Joo, kyllä nimenomaan etsivä nuorisotyö toivookin, että kun monestihan semmoinen opiskelija, jota ohjataan etsivään, niin on silloin keskeyttämis tai ero niin kuin vaarassa opintojen suhteen, että he tulisivat niin kuin jo aikaisemmassa vaiheessa mukaan tänne oppilaitokseen sitten niihin meidän
perheen ohjauskeskusteluihin tai pedagogisiin keskusteluihin, että voitaisiko niin kuin miettiä vielä mitä ratkaisuja, että jos se opiskelu voisikin jatkua tai jos ei se jatku, niin he ovat niin kuin jo tuttuja opiskelijalle ja voivat lähteä niin kuin opiskelijan kanssa miettimään niitä uusia polkuja, että ehdottomasti. Ja varmasti nyt kun on tämä ohjaamo saatu toimimaan, niin myös ohjaamosta sit työntekijät voisivat toimia samalla tavalla, että voi niin kuin tulla ihan niihin keskusteluihin voidaan kutsua mukaan. Tokihan sitten on myös sellaisia, että voidaan kutsua niinku terveydenhuollon puolelta terveydenhoitajia tai psykologia tai jotakin muita henkilöitä, mutta mä katsoisin, että justiin tämä etsivä ja semmoinen palvelu, mihin me seuraavassa kohdassa nuori ohjataan, niin olisi ihan hirvittävän hyvä, että se olisi jo aikaisemmassa vaiheessa mukana. Mm. Ja sitten just ajattelin noihin kuulemistilaisuuksiinkin, niin siellä on silleen hyvä, että siellä on kuraattori ja opokin, ainakin jos silloin tuntevat hyvin opiskelijan paikalla, että siinä kun ettei se opiskelija sitten jää ihan yksin, että nyt katsottiin eronneeksi ja pam, vaan että sitten koulutuspäällikkö siinä todetaan ja sitten opo ja kuraattori lähtee työskentelemään vielä nuoren kanssa, että mikä se on se seuraava vaihe, mihin sitten tämän opiskelun jälkeen lähdetään ja ovat sitten tukemassa nuorta siinä kohti, että koulutuspäällikön rooli onkin siinä oltava se, joka sanoo sen viimeisen sanan, mutta sitten siellä on meitä muita oppilaitoksen henkilöitä, jotka sitten lähdetään vielä työskentelemään sen nuoren kanssa, että saataisiin hänelle sitten joku järkevä ratkaisu sen tilanteen jälkeen. Joo, mä tuossa mietin sitä, että tässä niin kuin Salla toi tuossa äsken esillekin sen, että on tärkeää, että on niitä henkilöitä, joita opiskelija tuntee. Että varmaan se on siinä aika oleellinen asia tässä ohjauskeskustelun siinä laajemmassa tuessa, että on se sitten opo tai kuraattori tai koulutuspäällikkö tai nuoriso-ohjaaja, että kellä on semmoinen kontakti syntynyt opiskelijaan, että hän voi olla siinä niin kuin mukana, että se voi olla hyvin eri henkilö, mutta että se on tosi tärkeää, että se tuttuus kuitenkin on semmoinen, mikä on merkittävää, että ei ihmiset vaihdu koko ajan. Joo, mä olisin sen verran vielä, että tässä on keskustelussa puhuttu paljon, niin kuin käytetty sitä käsitettä nuori, että nuoren kanssa kuraattori toimii ja meidän kohtaamojen toimijat, niin haluatteko te jotenkin määritellä vielä vähän, että meillä on niin eri-ikäisiä opiskelijoita, että mitä me sillä nuorella tarkoitetaan, että onko meidän, oletteko niin kuin, teettekö töitä kaiken ikäisten opiskelijoiden kanssa, mitä Tredussa on? No. Joo, siis kaikenikäisiä opiskelijoita on pääsääntöisesti ihan nuori on alle 30-vuotias, mutta siis eikä ihan kauheasti tule niin kuin yli 30-vuotiaita. Sitten ne on oikeastaan melkein niin kuin näitä maahanmuuttajia, jotka tarvii tosi paljon tukea niin kuin kaikessa pelkästään kielimuurin takia, mutta suurin tukialue on varmaan se alle 30-vuotias nuori. Joo, kyllä mäkin katson, että tokihan Tredussa on kaikenikäisiä ja jonkin verran sitten niitä vähän alastakin riippuen, että toisilla aloilla on enemmän ja toisilla aloilla vähemmän, mutta sitten just tämän tyyppiset niin kuin ohjauskeskustelut ja kuulemiset ja muut, niin kyllä ne hirveän paljon painottuu sinne, että voi sitä sanoa nuoret, se on se 29 asti, että siinä varmaan pääsääntöisesti semmoinen 20 molemmilla puolilla ja semmoisilla, että heillä ei ole vielä, että näillä aikuisemmilla opiskelijoilla sitten saattaa olla tilanne, osalla, että heillä on jo joku tutkinto. Esimerkiksi, että sit jos tuleekin se erotilanne, niin he voivat niinku päättää, että he niinku pääsevät työttömyysturvan piiriin tai sitten jonkin muihin opintoihin. Mutta sitten useimmiten on näitä nuoria, sit, joilla ei ole vielä mitään tutkintoa. Ja sitten kun tämä tutkinto on niinku päättymässä tai ei oikein onnistu, niin sitten yritetään sitä tukea painottaa. Että varmaan alakohtaistakin, mutta aloilla, missä mä oon tehnyt töitä, niin kyllä se niihin alle 29-vuotiaisiin on painottunut tämä justiin tämän tyyppinen työskentely, että toki niiden aikuisempien kanssa sitten tehdään ehkä joissakin muissa asioissa voidaan enemmän käydä keskustelua. Ja ehkä niin kuin opinto-ohjaajana on ehkä useimmin näen itteni niissä keskusteluissa, että se on enemmän sitä uraohjausta ja sen kaltaista sitten aikuisemmilla, mutta ehkä nostin tämän vaan siinä, että olette käytettävissä myös kaikille Kyllä. opiskelijoille, että ei meillä ole ikärajaa siinä niin kuin palvelujen käytössä. Että, joo. Että joo.
Oliko näin, että myös ohjaamo on sitten tälle alle 30-vuotiaille kohdennettua palvelua tuottavat? Kyllä, joo, näin. Joo. Sen takia varmaan ja etsivä työ myös, niin sen takia se varmaan niin kuin sitten tässä meidän puheessa korostuu justiin tämän ikäisen. Ja toki niiden kanssa varmasti eniten tehdään töitä, että se on ihan tosiasiakin. Ja TE-palvelut on sitten yli 30-vuotiaille ja tosiaan enemmän ehkä sitten siellä opinto-ohjaaja useammin mukana näissä sitten. Kyllä, ja musta tuntuu, että tälläkin alalla sit oma opettajakin paljon aikuisempien opiskelijoiden kanssa pystyy sitä niin kuin asiaa eri lailla enemmän työstämään. Että. Joo, kyllä, joo. Semmoinen tuli mieleen, kun Sallas, sun tehtävän kuva on sillä tavalla vähän erilainen kuin meillä muilla tredulaisilla, että sä oot niin kuin monissa oppilaitoksissa ja sulla on näkökulma tähän toisen asteen koulutukseen, niin mitä sä ajattelet täällä meidän tredussa tästä varhaisen tuen verkostosta, että on laajempi kuva? Joo, että mähän itse teen töitä toisella asteella myös lukiossa ja kyllähän niin kuin tredussa on tämä varhaisen tuen malli ja sitten nämä tukitoimet, niin huomattavasti enemmän on tredussa tukitoimia kuin lukiossa. Että lukiossa meitä on siellä on opinto-ohjaaja ja erityisopettaja ja sitten opiskeluhuollosta on kuraattori ja psykologi ja sitten tietysti opiskeluterveydenhuolto. Mutta lukiossa ei ole niin kuin tämmöisiä esimerkiksi ohjaajanimikkeellä tai kun tredussa on ammatillisia ohjaajia ja sitten nyt on nuoriso-ohjaajia ja kaikki, niin ei ole ollenkaan. Että niin kun, kyllä huomattavasti enemmän on ja tämä niin varhaisen tuen malli ei välttämättä siellä ole tällä tavalla niin kun mietittyjä asioita, niin kuin täällä on, tai niin toimivia malleja. Että tredussa kyllä tukea löytyy ja kunhan vaan osataan se niin kun oikein kohdentaa ja kaikki sitä niin kun sillä tavalla, että että sitä tulisi käytetyksi ja tuleekin käytetyksi, niin ihan eri tavalla. Että paljon on puhuttu siitä, että jos lukioihinkin tämmöisiä niin kuin just ohjaajia, koska tarvetta on siellä jää nuorilla kursseja suorittamatta ja täydentäviä opintoja on paljon ja muuta, että kuka niissä voisi sitä auttaa ja tukea, niin kyllä siellä aika paljon sitten painottuu siihen, että nuorille sanotaan, että sun täytyy tehdä nämä tehtävät. Jossakin omassa lukiossani niin on onneksi semmoinen viikoittainen tukiopetus järjestetty mahdollisuus, mutta ei välttämättä ihan kaikissa lukioissa, että siellä enemmän sitä ajatellaan silleen, että se nuori pärjää niiden asioiden tai sen opiskelun kanssa sitten annetaan sille niin itselle niin kuin sitä vastuuta. Mutta kyllä mun mielestä tredussa nämä tukitoimet on nyt, ja nyt kun tuli vielä tämä varhaisen tuen mallikin, niin on hyvin, hyvin kyllä organisoitu. Miten näette, että miten tämä yhteistyö täällä tredussa varhaisen tuen äärellä toimii? No tredussa kyllä se yhteistyö toimii niin kuin äärettömän hyvin, että nyt tuossa varhaisen tuen mallissa vielä sit korostetaan sitä, että me tuonne meidän Wilma-järjestelmään niin kuin kirjataan näitä erilaisia toimenpiteitä, että sinne on rakennettu, että voidaan nämä HOKS-keskustelut, ohjauskeskustelut ja sit kuulemistilaisuudet niin kirjata. Ja sen yhteistoiminnan kannalta niin tosi tärkeää on se, että niitä kirjauksia tehdään. Eli sieltä sit saa tietoa siitä opiskelijasta, että mitä nyt on oppo vaikka tehnyt sen kanssa tai oma opettaja opiskelijan kanssa, minkälaisia keskusteluja ja mitä asioita niissä on sovittu. Ja tietysti taas mä itse koulutuspäällikön näkökulmasta näen sen tosi tärkeänä, että siinä vaiheessa, jos mennään tämmöiseen kuulemistilaisuuteen, niin sieltä voi opiskelijan kanssa katsoa, että mitä täällä on tehty ja mitä on sovittu ja miten ne sovitut tapaamiset on niin kuin, tai sovitut tehtävät on niin kuin toteutunut, niin saadaan niin kuin mustaa valkoiselle, että näin on tapahtunut ja näin tämä juttu on mennyt ja nyt ollaan tässä tilanteessa. Joo, se on kyllä niin kuin kuraattorin työkannaltakin, kun meillä on oma asiakaskirjausjärjestelmä, niin tosi tärkeää, että näkee, että miten se pedagoginen polku on siellä mennyt ja että kuka on opiskelijaa tavannut ja minkälaisia keskusteluja ollaan käyty, niin on todella hyvä järjestelmä se, että sinne kirjataan ja kaikki tapaamiset ja sovitut asiat, niin niistä päästään sitten kyllä eteenpäin. Meidän nuoriso-ohjaajan näkökulmasta taas ajateltuna, niin tämä matala kynnys toimii siinä mielessä hyvin, että nuori voi tulla sinne
ihan, vaikka ihan ensimmäisenä huolien ja murheiden kanssa, ihan anonyymisti. Eikä siitä ei tule mitään merkintää eikä kirjaamista mihinkään. Ja ihan tämmöiseltä juttelupohjalta lähdetään liikenteeseen, että siinä mielessä, jos on vähän jotain pelkoa, että tämä tulee nyt johonkin näkyviin tai muuta, niin nuorella ei ole sitä laissa. Et sitten jos asiat menee niin kuin pitemmälle, niin sitten me laitetaan niin kuin opettajille ja noille niin sähköpostilla sitten niin kuin viestiä, mutta meillä ei ole edes mahdollisuutta kirjata mitään tuonne Vilmaan muuta kuin laittaa viestejä. Koetteko te, että se on niin kuin hyvä asia, että on myös opiskelijalla tämmöinen mahdollisuus, että se on ja sitten se etenee, jos on tarve. On ehdottomasti. Se on ehkä opiskelijan kannalta semmoinen niin kuin helpommin lähestyttävä, jos tekee ihan ensi askeleen tähän näihin, jos jotain on sieltä kaalalla, niin huolia murheita, niin on varmasti helpompi tulla. Joo, toi on varmaan hyvä näkökulma, että joskus tämmöisten ulkopuolisten verkostojen edustajien kanssa, kun on tehnyt yhteistyötä, niin ovat kertoneet just, että joillekin opiskelijoille se on tosi tärkeää, että on niin kuin vähän ulkopuolinen siitä koulun porukasta, että ei ole pelkoa siitä, että vaikuttaa johonkin arviointiin tai johonkin tämmöiseen, että voi niin kuin, että oppilaitoksessa on myös tämmöinen henkilö, että tietysti opiskelijaterveydenhuollon ihmiset on muutenkin, että eivät kirjaa sitten samaa järjestelmää, mutta että hyvä näkökulma. Ja sitten teillä on niinku mahdollisuus sen jälkeen, jos te havaitsette, että nuori tarvitsisi muutakin tukea, niin ohjata sitä näihin meidän muihin palveluihin. Mutta se voi niinku lähteä liikkeelle. Että monestihan nuoret on sellaisia, että ne miettii, että jollekin pitäisi puhua, mutta sitten se kynnys niinku lähtee ja varata jotain aikaa voi olla haastava. Mutta sitten kun tulee ja sitten siinä pääsee sen ekan keskustelu, niin sitten seuraava vaihe on huomattavasti helpompaa jo. Joo, ja sitten kysyä juuri sitä neuvoa, jos tulee itselle mieleen siinä, että voiko kertoa, että mistä löytyisi ja mistä saisin, niin juurikin näin. No tähän keskustelun lopuksi vielä vähän haluaisin kurkistaa tulevaisuuteen, että mitä uusia mahdollisuuksia te näette tässä varhaisen tuen toimijuudessa tulevaisuudessa? No mä ainakin niin kuin opon näkökulmasta ajattelen, että arvokkainta on niin kuin tässä ehkä ollut se ja mitä nyt tämän pyöreän pöydänkin äärellä istuneena, niin tämä, että on niin kuin tullut paljon tutummaksi muiden Tredun toimijoiden kanssa ja se, mikä tässä keskustelussakin on tullut esille, että täällä on tosi paljon kaikenlaisia erilaisia toimijoita, että semmoinen verkostoituminen kaiken kaikkiaan ja se, että me yhdessä niin kuin tuotetaan sitä varhaisen tuen toimintaa täällä, että opitaan tunteen toisemme ja tekemään yhteistyötä vielä enemmän niin kuin toistemme kanssa ja ehkä etsiin vähän uusiakin alueita siitä omasta totutusta työnkuvasta ja avaudutaan myöskin niille ulkopuolisille toimijoille, mitä on Tampereellakin tosi paljon ja ainakin olen itse niin kuin ymmärtänyt, että ovat myöskin halukkaita oppilaitoksen kanssa tekemään yhteistyötä. Että musta semmoinen yhdessä tekemisen juttu on ainakin mulle ollut tärkein. Kyllä. Niin ja sitten semmoinen juttu myöskin että ei tarvitse itse tietää ihan kaikkia. Että oppii käyttämään sitä verkostoa ympärillänsä hyväksensä ja hyödyksensä. Mun mielestä tämän varhaisen tuen mallin pääasia on se, että oikeasti niin kuin lähdetään liikkeelle ajoissa. Eli siis niin kuin ei tule niitä hirvittävän pitkiä polkuja, vaan että päästään liikkeelle siinä kohti, kun se huoli on vielä pieni tai joku on sen havainnut ja siinä kohti puututaan ja sitten vielä niin kuin moniammatillisesti. Että siellä on niin kuin, ja voidaan käyttää näitä, niin kuin Minna mainitsi, niin ulkopuolisia verkostoja. Siinä päästään niin kuin ihan varmasti kaikkein parhaimpaan tulokseen sit pitkällä aikavälillä, että lähdetään vaan liikkeelle ja otetaan keskusteluun asiat yhteisesti, niin lopputulos on sitten hyvä. Hyvä. En voi muuta kuin kompata Sallaa. Ihan samat ajatukset oli mielessä, että otetaan asia puheeksi silloin, kun se on pieni. Ja kuka tahansa voi sen asian niin kuin ottaa puheeksi. Että ei tarvitse odottaa oma opettajaa, vaan kuka tahansa Tredu-henkilöstöstä voi olla se, joka kysyy siltä meidän opiskelijalta, että hei, mites sulla menee ja onko kaikki hyvin ja
jos sitten tulee jotakin haasteita, niin otetaan se puheeksi opiskelijan kanssa. Kiitos. Kiitos keskustelijoille, kiitos kuulijoille. Näihin ääniin, näihin tunnelmiin päätämme podcastin osa 2.